Keskeltä Leanthony Reasonover, ja Reasonover päättää hoitaa homman viemällä pallon suoraan maaliin. Joten näin ollen 2.29 jää Veloromin tulostaulun kelloa jäljeen Reasonoverille. Ja ollaanko Mikko nyt vähän siinä tilanteessa, että jos Steelers tämän vie, niin Reasonover on ottelun vakuuttavin pelaaja? On kyllä ehdottomasti. Steelers do here, trips to the right. Hand off to Leanthony, who's looking to his left side with a great counter tackle. Oh, and he's gone! 38 to the 20 to the 10. Touchdown! See, you can't do it! You can't just let him. Leanthony, he's electric, man. Yeah, the same guard tackle pull, and we're not swarming. That's the thing. Mean Machine's defense is not swarming, you know. 2 pisteen päähän siitä. Upeasti Leanthony Reasonover hattu tai kypärätemppu. To the left side, and that's where he's trying to run inside here. No, can't stop him. Yep. Touchdown Steelers, number 25. Stockholm was saved by penalties on their first touchdown, and now we see the same, you know. Yeah, but I think the team... Matkaa uusiin, Reasonover tulee linjan takaa ja juoksee pallon uusiin ja menee sen kovimman kuoren läpi ja sen jälkeen laitaa pitkin ja tekee seuraavan touchdownin. Että nyt 2 Steelersin peräkkäistä. See, 7 minutes are running here for the Steelers. Anthony, he is so patient and impossible to tackle in the open field. Oh, 7 yards on first down to Leanthony, who patiently picks apart the Mean Machine secondary here. I think they were trying to kill him. Yeah, but he's a human bowling ball here, this guy. Yeah. On tullut 9 yardin päähän. Reasonover lukee blokkeja, leikkaa keskelle ja kurottaa pallon. Nyt lentää 2 kappaletta. Erittäin hienoa, että tässä syntyi tämä maali. Tämä takaa lisää jännitystä ja antaa myös Steelersille uskoa. Eli monta valkokypärää siinä vierekkäin on nyt puolestaan Uriansonilta pallo putoaa, mutta pallo pomppaa suoraan Leanthony Reasonoverin käsiin. Ja nyt se ottelun ensimmäinen touchdown syntyy. What the Steelers do. Omar is coming on the blitz regardless. They find Leanthony on the dump right here. Oh my God. Oh no. Yeah, see, this is what he does. This is what he does. Leanthony turns 35-yard gain, and unbelievably on 4th and 11, the Steelers have a first down. They had 2 guys, but one should be playing inside, and the other one should be playing outside. They both came from the same, same place. They should have been playing this together. You know, then you squeeze him in and you make the tackle. One comes from the inside, the other comes from the outside. Ja kyllä pallo kainaloon laitetaan Reasonoverille. Lindsteinin hienosta blokista löytyy jälleen tilaa. Edetä oikeaa laittaa pitkiä. Minuuttia ottelun 3/4 jäljellä. Tämän jälkeen pallo Reasonoverille ja nyt on Reasonoverilla tilaa. Vielä leikkauksen tulos tämän jälkeen ja edessä on blokkia. Tälläkin kertaa Anestiadis pelataan urasta ulos. Harju poikki sieltä. Poikki muodostelma ja sitten sinne, mistä Harju lähtee, sinne pelataan Reasonoverille heittopeli. Ja nyt hieman huonoa taklaamista sieltä Wolverines 25 jardin linjalta. Urianssoniin päästään todella nopeasti kiinni. Hän saa kuitenkin luovuttua pallosta Steelersin hyödyksi ja tullaan 3 yardia eteenpäin. Joo, nyt on valinnan paikka tämän pelin jälkeen. Et nyt tällä kertaa Wolverines puolustus, niin kuin nähdään, niin siinä on sinistä. Reasonoverille pallo ja nyt saa ensimmäistä kertaa Leanthony Reasonover. Tuttu mies pallon kanssa, Leanthony Reasonover, jota ei pystytä ahdistamaan kertaheitolla kentän puoliväli ylitse ja hyökkäysalueella. Joo, kyllä tässä niinku Steelers on nyt pysynyt tässä. 1. ja 10 ja nyt Reasonoverille pallo. Reasonover tulee eteenpäin, tulee tällä pelillä noin 7. Harju poikki sieltä poikki muodostelma ja sitten sinne, mistä Harju lähtee, sinne pelataan Reasonoverille heittopeli. So Stockholm kicks off to Leanthony. Patiently takes the ball out. Oh my God! He breaks one.
This was tight. Variaatioita on monia ja nyt kuitenkin Kauppinen laittaa palloon voimakkaasta lapikasta perään ja potkaisee se aina tuonne noin 30 jardin linjalle, missä Leanthony Reesnover ensimmäistä kertaa pääsee nyt tässä ottelussa. Hyvin tämmönen, pelaa hyvin aggressiivisella tyylillä ja lukee peliä ja on varma taklaaja, niin kuin tässä nähdään, niin hän menee suoraan sinne Reesnoverin. Kertaa parempi kuin mitä oli Steelersin pelirakentaja. Mutta siinä on hurja mies. Kyllä, Leanthony Reesnover, paha mies, näin